Meillä ensimmäisenä puhujana tosiaan on mediakasvatuksen asiantuntija Inka Kiuru Mannerheimin lastensuojeluliitosta. Ja Inkan aiheena on mitä kiinnostavin, mitä kasvattajan on hyvä tietää nuorten yhteisöllisyydestä sosiaalisessa mediassa. Sen ole hyvä, Inka. Kiitos. Katsotaan, saadaanko se liet tänne. No niin. Joo, mutta tuossa jo esiteltiinkin, mutta siis tosiaan olen Inka Kiuru ja toimin Mannerheimin lastensuojeluliitossa mediakasvatuksen asiantuntijana. Ja mä tulin itse asiassa avaamaan, kun meillä on just pari päivää sitten ilmestyi tämmöinen nuorten median käytön kysely, joka me toteutettiin vastikään ja julkaistiin kaksi päivää sitten, niin mä tuun näiden uunituoreiden nuorten terveisten kanssa teidän luo. Eli me tosiaan julkaistiin tämä kaksi päivää sitten, mutta nämä kyselyn tulokset kerättiin tuossa viime vuoden loppupuolella. Ja me ollaan tehty tällaisia vastaavia kyselyitä Mannerheimin lastensuojeluliitossa vuonna 2018 ja 2021, jossa ei nyt ihan kaikki kysymykset ollut samoja, mutta ne kysymykset, jotka olivat samoin muotoiltu, niin näitä hieman vertailtiin tässä tuoreessa kyselyssä. Ja tällä kartoitettiin tosiaan nuorten median käytön tapoja ja heidän ajatuksiaan heidän media-arkeen liittyen. Ja tosiaan me saatiin aivan todella mahtava joukko vastauksia. 3627 nuorta vastasi meidän kyselyyn. Ja tästä pääkohderyhmä oli juurikin nämä 13-17-vuotiaat nuoret. Tässä jonkun verran vastasi myöskin alakoulujen viimeiset luokat ja toisen asteen oppilaat. Ja vastaajista ehkä pienesti siellä enemmän tytöt vastasi kuin pojat, mutta ei isosti. Ja mitä me löydettiin? Me löydettiin se, että moni nuori haluaisi itse asiassa vähentää sitä netin käyttöä, mutta ei välttämättä pysty siihen itse. Ja tämä sama trendihan näkyy ehkä kouluterveyskyselyssäkin. Ja nuorethan ei ole tämän asian kanssa kovinkaan yksin, että tämän kanssa me ehkä kaikki vähän kamppaillaan niiden somen algoritmeen ja muiden koukuttavien juttujen kanssa. Ja noin alle puolet nuorista ilmoitti tässä kyselyssä hallitsevansa puhelimen ja netin käytön hyvin, kun se vuonna 2018 kyselyssä meillä oli vielä yli 70%. Eli tämä ehkä voi kieliä siitä, että tämä median käytön tavat on tässä viimeisen 5 vuoden aikana ja nämä alustat, mitä käytetään, niin jollain tavalla ehkä muuttuneetkin. Mutta tämmöinen silver lining tosiaan tuosta koronavuosien kyselystä 2001, niin netin käytön määrä oli kuitenkin laskenut. Ehkä siinä korona-aikana tosiaan me kaikki käytettiin niitä digilaitteita jokseenkin enemmän. Me saatiin myös ihan valtavasti avovastauksia ja haluttiin antaa niille tilaa tässä kyselyssä. Ja sieltä tuli niitä tärkeitä juttuja nuorten suusta, miksi he käyttää esimerkiksi somea. Se on paikka niille tärkeille ystäville ja siellä puhutaan myös ihan tosi painavia asioita. Silloin kun kohdataan jotain ongelmia, niin se on vertaistuen paikka. Mutta nuorten vastauksiin oli hiipinyt myöskin semmoinen huolipuhe. Ehkä kaikuja meidän aikuisten puheesta, että he on huolissaan myöskin siitä, varsinkin toisten nuorten median käytöstä, se usein näkyy näissä vastauksissa ja nuorempien käytöstä. Ja ehkä siellä kaiut korona-ajastakin näkyy, että pystytäänkö enää semmoiseen kasvokkaiseen vuorovaikutukseen ollenkaan. Ja tärkein syy, mikä näkyy siis meidän näissä aiemmissakin kyselyissä, niin on se yhteydenpito niihin muihin nuoriin. Se on se ykkössyy käyttää ylipäätänsä sosiaalista mediaa. Ja niin juuri se lähipiiri onkin se tärkeä, jolta kaivataan niitä kommentteja ja reagointeja niihin omiin somepäivityksiin. Ei niinkään, että haluttaisiin suuria seuraajoukkoja ja paljon tykkäyksiä, vaan juurikin, että ne tärkeimmät ihmiset noteeraisi meidät siellä somessa. Semmoinen löydös huomattiin myöskin, että uusia kavereita on ehkä vaikeampi löytää, kun se oli aiemmissa kyselyissä. Et nyt alle puolet oli löytänyt uuden ystävän digissä, kun se kuitenkin 2018
kyselyssä oli tuolla melkein 70%. Eli tämäkin voi kieliä siitä, että some on erilainen ympäristö ehkä. Tätä olisi mielenkiintoista, että tätäkin tutkitaan, mutta ehkä Erika menee näihin sitten myöhemmin lisää. Ja kouluterveyskyselyssä on tullut tätä samaa viestiä, että ulkopuolisuuden ja yksinäisyyden kokemukset on kuitenkin kasvussa. Vaikka se on tärkeä paikka niille kavereille, niin silti siellä kohdataan semmoista fear of missing out-ilmiötä, eli FOMOa ja sitten semmoista ulkopuolisuutta ja yksinäisyyttä ja oikeastaan painetta näyttää hyvältä. Joo, tosiaan myöskin semmoista mediakriittisyyttä nuoret peräänkuulutti. Ja tämä tuli myös avovastauksissa hyvin esille, että nuoret itse asiassa kaipaa sitä mediakriittisyyttä ja ehkä mediakasvatustakin siihen arkeensa. Jos sosiaalinen media voi aiheuttaa paineita, jos ei löydy tiettyä kriittisyyttä. No niin, hyvin teräviä nämä nuorten huomiot. Tämä on ehkä semmoinen, minkä aikuiselle haluan näyttää, koska tämä vähän pysäytti, että vain 17% nuorista kertoo, jos he kohtaa esimerkiksi nettikiusaamista somessa. Tunnistavat tämän kiusaamisen vastaisena toimintana, mutta harva kertoo siitä aikuiselle. He jotenkin kokee, että sille kiusaamiselle ei voi tehdä mitään. He peräänkuluttaa enemmänkin tämmöisiä palvelutarjoajien vastuuta ja toivovat tehokkaampia teknisiä apukeinoja. Ja tämä onkin ihan kiinnostava, mitä mekin ehkä voidaan MLS:ssä lähteä ajamaan eteenpäin ja ehkä fysiikkatyössä myöskin. Mutta heillä on myöskin terveiset kasvattajille ja vanhemmille ja meille kaikille aikuisille, että me oltaisiin kiinnostuneita siitä heidän median käytöstä. Ylipäätänsä meidän kyselyssä ehkä nousi semmoinen kuilu nuorten ja aikuisten välille. He kokee, että aikuiset aina ymmärrä sitä heidän maailmaansa. Että he toivoisivat, että siellä kotona välitettäisiin, ei tulisi aina pelkästään kieltoja ja käskyjä, vaan oikeasti oltaisiin kiinnostuneita siitä median käytöstä. Ja se, että opetettaisiin, kuinka siellä esimerkiksi sosiaalisessa mediassa toimitaan. Joskus he myöskin vähän peräänkuulutti, että aikuiset on ehkä aikaa jäänyt vähän ohi, että he ei siksi ymmärrä, mutta olisi ehkä niiden siltojen rakentamisen paikka. Ja tosiaan viidennes nuorista kokee, että aikuinen ei välitä heidän netin käytöstään. Tämä on ehkä semmoinen pysäyttävä asia. Sen takia mä kokosinkin muutamat tämmöiset huomiot niihin siltojen rakentamiseen, koska tämä ehkä täältä kyselystä paljon nousee. Et tosiaan me aikuisina kysyttäisiin ja keskusteltaisiin sen nuoren kanssa siitä heidän sosiaalisesta median käytöstä, mitä he siellä somessa tekee, ketä he seuraa ja miksi he seuraa heitä. Ja tosiaan tuolta ilmeni se, että nuoria tarvitsee apua myös siihen digin säätelyyn. Mutta se säätely voi lähteä vaikka rakentamaan sen monipuolisen arjen kautta. Et kun siinä arjessa on tarpeeksi sitä tekemistä, harrastamista, kasvokkaista vuorovaikutusta ja lepoa, niin sit sille digille ei sitten jää niin paljon välttämättä siinä sitten arkipäivässä aikaa. Eli se on ehkä semmoinen, mihin voi katseensa siirtää. Ja sitten sen turvallisuuden takaaminen, koska noi kiusaamisasiat nousi tuossa meidänkin kyselyssä, niin ne yksityisasetukset, mitä itsestä kannattaa jakaa, mitä muista kannattaa jakaa. Ja mitä tehdä, jos tulee ongelmatilanteita. Ja ylipäätään se, että uskalletaan kysyä niitä vaikeitakin kysymyksiä. Ja varmasti tämä seuraava Pelan puheenvuoro menee vielä tähänkin syvemmin. Mutta tosiaan tämä meidän kyselyraportti kokonaisuudessaan löytyy tuolta ml.fi/mediakysely. Ja sieltä pääsette lukemaan sit lisää näitä nuorten terveisiä. Tämä nuorten ääni on tosi tärkeä kuulla. He on näitä parhaita asiantuntijoita tässä aiheessa.